Okay. Oikein mainioita perjantaita kaikille katsojille. Pitkästä aikaa ollaan saatu tänne oikein niin kuin elävä ihminen vieraaksi tänne aikajana. Useampaa pohditaan podcastiin ja hän saa itsensä esitellä. Joo, mä oon Ari Helo, Pohjois-Amerikan ja aatehistorian dosentti Helsingin yliopistosta. Tehnyt Yhdysvaltain tutkimusta 90-luvun alusta lähtien ja kirjoittanut viisi kirjaa tällä hetkellä kuudesen tekeillä. Joo, ja juuri tuon takia olet täällä, koska olen itsekin sun kirjoituksiin ja kirjoihin tutustunut, ja otetaan tästä perinteisen tyyliin, niin ruudunjako tässä esille, kun olet käsitellyt Yhdysvaltoja muun muassa tällaisessa kirjassa kuin Amerikan Yhdysvaltojen historia, joka on siis kertomus, no, Amerikan Yhdysvaltoja, eli USA:n historiasta, ja se oli kyllä semmoinen mammuttikirja, että heikompaa hirvittää suoraan sanottuna. Aihe. 632 sivua, mutta sitä oli ilo kirjoittaa. Se Joo, ja jos mä oikein oli muistan, niin oikeastaan tuossa mukava. Amerikan Yhdysvaltain historian kirjassa sä oot kääntänyt suomeksi kaikki myöskin nämä Yhdysvaltain perustuslain ja kaikki ne perustuslain lisäykset, jos mä muistan Perustaja oikein. isät, siis no, niiden joitakin kirjoituksia on aikaisemmin julkaissut. Ja, Joo. mutta siinä on itsenäisyysjulistus ja perustuslaki tuolla lisäyksenä tuossa kirjassa sen lopussa. Joo, aivan. Aivan näin. No sitten, ja kysyn tässä heti alkuun, että ennen kuin lähdetään vähän niin kuin jossittelemaan, että mikä sai sinut silloin 90-luvun alusta lähtien tutustumaan tähän Yhdysvaltoihin niin perusteellisesti, että olet kaikenlaisia heidän tärkeitä dokumenttejaankin suomentanut. No, mä tiedän, että se Amerikka-innostus on alkanut ennen kouluikää viljellä ne elokuvia katseltu isän kanssa ja TV-sarjoja, että se, jos mietin niin kuin just ennen tätä podcastia, että mikä olisi semmoinen käänteentekevä juttu, niin sekin on tapahtunut niin pikkupoikana, että se, kun Buffalo Bill-lehdestä löytyi juttu, jossa kerrottiin, että William Frederick Cody-niminen henkilö on oikeasti ollut olemassa. Mutta eihän mun 9-vuotiaat koulukaverit uskonut millään, kun mä kerron, että Buffalo Bill on totta. Okei. Et siitä se lähti. Mutta historia niin kuin, siihen orientoituminen on niin kuin sellainen, että eihän se... Niin kuin se väärin oppiminen siitä, kun John Waynein elokuvista niitä nyt katso, niin eihän se niin kuin huonoa ollut, koska sitten oli koko elämä aikaa oppia ne asiat uudelleen niin kuin isommassa kuvassa, että mikä mihinkin oikeasti vaikuttaa. Okei. Okei, aika. Miten nämä menee? Mutta jos ajattelee niin kuin sitä, mikä niin kuin USA-historia niin kuin orientaationa oli, niin niistä lännenfilmeistä oppi, niin kuin, että siellä oli rautateitä, siellä oli farmareita, siellä oli intiaanisotia. Siinähän oli niin kuin jotain, mistä lähteä liikkeelle. Sitten niin kuin ne vaikutussuhteet ja muut, niin niitä sai sitten selvittää aikuisille ja selvittää edelleen. Aivan, siinä on kyllä mielenkiintoisesta vaiheesta sulla USA kiinnostus lähtenyt liikkeelle, ja sitten kuten jos äsken jo sanoin, niin monenlaista mielenkiintoista kirjoitellut ja lausuntoja antanut tästä melkoisesta supervallasta ja tälleen, mutta jos nyt lähdetään jossittelemaan muutamaan heidän USA:n valtion historiaan ja jopa olemukseen liittyvistä asioista, joka lähtee ylipäätään, ja siitä lähdetään liikkeelle, että tai ensimmäinen aihe on, että miksi ylipäätään Yhdysvaltojen nimi on Yhdysvallat? Nyt se on United States. Niin, miksi se on? No, of America, mutta no, en mä tiedä, olisi se voinut olla the United Republics of America. Tätä on esimerkiksi John Pocock joskus niin miettinyt, Okei. että se olisi voinut olla, että Republic oli tuohon aikaan sellainen termi, jonka kautta niin kuin valtio-oppia ylipäänsä mietittiin, oli 1500-1500-luvulta lähtien mietitty Euroopassakin, ja Republic sisälsi niin kuin monarkistisen hallitusmuodon.
Sitten toinen vaihtoehto oli se state, joka oli niin kuin monessa mielessä vielä neutraalimpi. Ongelmahan Yhdysvaltain itsenäistymisessä vaiheessa oli se, että ei siellä kukaan tiennyt, minkälaiset hallitusmuodot kukin itse suvereeniksi ilmoittautunut siirtokunta jatkossa aikoo hankkia itselleen. Entäs jos jostakusta olisi tullut monarkia, olisivat valinneet itselleen kuningaskunnan tai ylipäänsä jonkunlaisen monarkistisen järjestelmän. Toinen vaihtoehto olisi The United Commonwealth of America. Commonwealth oli ihan yleinen termi, jolla viitattiin siihen samaan niin valtio-opilliseen ajatteluun siitä lähempänä niin kuin yhteiskuntatermiä siihen aikaan. Nyt esimerkiksi Yhdysvalloissa Virginian osavaltio, niin sen virallinen nimi on edelleen The Commonwealth of Virginia. Mä olisin muuten ihan kuulijoille tai katsojille ja selvintää, että tai voitko sä selittää, kun olet tuohon Yhdysvaltojen historian perehtynyt melko sen perusteellisesti, että mistä se ylipäätään syntyi se ajatus, että tehdään tuommoinen aika yksinkertainen nimi, eikä lähdetty väsäämään mitään hienompaa, koska kun katsotaan pelkästään USA-naapurustoa, niin täällä on Kanadaa, Meksikoa, Kuubaa, Bahamaa ja monia jänniä nimiä valtioilla, mutta tämä USA-nimi on kovin, kovin simppeli ja aika ei kovin eksoottisen kuuloinenkaan. No joo, mutta tässä oli varmaan taustalla se, että oltiin valistusajan niin kuin Montesquieu ajatuksista niin kuin varhaisista luonnollista oikeuksia ajattelusta niin kiinnostuneita ja niin kirjattiin sen itsenäisyysjulistuksenkin, että se eksoottisuus oli niin kuin se viimeinen asia, mitä amerikkalaiset halusivat olla, että he halusivat niin kuin itsenäisyysjulistuksessaankin puhuvat niin kuin koko sivistyneelle maailmalle, että eikö tämä ole nyt järkeenkäypää, että jos kuningasvalta sortaa alamaisiaan, niin meillä on oikeus itsenäistyä ja julistautua suvereeniksi valloiksi. Ja sitten piti miettiä, että mikä se termi on. Sitten United States käytettiin mun mielestä tuossa itsenäisyysjulistuksessakin, mutta eihän se siinä merkinnyt niin kuin mitään muuta kuin, niin kuin sota-aikaista liittokuntaa. Et Yhdysvallat sitten itsenäisyyssodan aikana, käytiin pitkät neuvottelut ja päädyttiin tämmöiseen konfederaatioratkaisuun, eli Yhdysvallat oli valtioliitto seuraavat yli 10 vuotta ennen kuin se varsinaisen liittovaltio rakenteeseen sitten ryhdyttiin. Eli tuli Joo. Federal government, eli liittovaltiohallitus sinne. Mutta tätä konfederaatiota, 10-vuotista Yhdysvaltojen konfederaatiota, ei saa sekoittaa siihen sisällissodan etelävaltioiden konfederaatioon 1860-luvulla. Confederation ja se 1860-luvulla. Confederacy on niin kuin hyvä muistaa, että se Joo. Confederacy on se 1860-luvun Kyllä. Joo, aivan. Mutta sitten innovaatio. aivan näin, ja tässäkin on tätä vahvaa historian kertomusta siitä, kuinka Yhdysvaltojen tarina lähti liikkeelle. Mutta sitä vaan mietin, että oletko sä löytynyt tutkimuksissa ketään tiettyä nimenomaan sitä henkilöä, joka kehitti tämmöisen valtion nimen, että United States of America, että oliko kun näistä perustajaisistä semmoinen, että hei jätkät, mulla on idea, se on, me ollaan United States of America. Ei, en tunne se itsensä julistuksen historia, kirjoituksen historia ihan niin tarkkaan, että tietäisi, että mistä tämä nimi on tullut ja että kuinka kauan se on pyörinyt siinä kun sitä itsenäisyyssotaa oli käyty jo vuosi ennen itsenäisyysjulistusta, 1776 oli se itsenäisyysjulistus. Ja silloinhan kukaan ei tiennyt, että ollaan tekemässä minkäänlaista pysyvää valtioliittoa edes. Eli silloin oli kysymys siitä, että brittiläiset siirtokunnat julistautuu itsenäiseksi ja ne ovat liittoutuvat tätä sotaa varten. Kyllä, mutta itse asiassa mä mietin tällaista vaihtoehtoa, kun mäkin vähän tähän Yhdysvaltojen
nimen kehittämisen historiaan hieman ottanut selvyyttä, niin eräs tämmöinen vaihtoehto, mitä pohdiskeltiin jopa vakavastikin osittain, oli tämmöinen nimi kuin Kolumbia, koska no, tällä hetkellä Yhdysvaltain pääkaupungin nimi on siis, no se on Washington, mutta virallisesti se on District of Columbia, ja sehän tulee tietenkin Christopher Columbuksesta, mutta kuten tiedätte, niin 1800-luvun alkupuolellahan tuli sitten tämmöinen valtio olemaan. Melko lähelle Jenkkilää, mutta ja kumminkin, että sitten espanjalaiset vähän kuin kerkesi ekaksi, mutta sitten vähän kuin anglosaksien puolella täällä päin Amerikoita pohditti hetken ihan tosissaankin, että pitäisikö oltaisikin Kolumbia. Miltä tämmöinen kuulostaisi? Että vähän kuin anglosaksit olisi ehtinyt ennen espanjalaisia. No joo, mutta Yhdysvalloilla oli se, näillä siirtokunnilla oli se ongelma, että ne ei ole luomassa niin kuin yhtenäistä valtiomuodostelmaa, että siellä oli Virginiat ja North Carolinat ja New Yorkit olemassa jo. Eli Yhdysvallat siis niin kuin lähtökohtaisesti lähti itsenäistymään itsenäisenä valtioina, ja sekin on hahmotettava, että tässä vaiheessa kukaan ei tiennyt, että meistä on tulossa Yhdysvallat tai jonkinlainen yhdistynyt liittokunta ei pääsi niin pidemmän aikaa olemassa. Joo, mutta kun puhuttiin vähän tuosta alussa tällaisista... Tämä on se yksinkertainen vastaus siihen, miksi Niin. sitä kompia ei tullut. Niin, mutta ajatus siitä, että kun sitä kuitenkin pohdittiin ihan niin sanotusti, vähän niin kuin liittovaltio, ihan niin sanotusti, en tiedä, oliko perustaja, niin sanotusti perustajaisien keskuudessa tällaisia pohdintoja, mutta kumminkin siinä jo 80-luvun puolella, kun oli se valtion olemus lähtenyt vakiintumaan ja tälle, ja oli tietynlaiset systeemit, oltiin luotu presidenttiinstituutio, ynnä muuta, sitten pohdittiin tämmöinen, että pitäisikö olla joku vähän eksoottisemman kuuloinen nimi, joka on selkeästi erottuvampi entisestä isännästä, eli Isosta Britanniasta, koska Iso-Britanniankin nimi virallisesti on United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Niin ehkä siinä oli tämmöinenkin ajatus, että keksitään joku selkeästi erottuvampi nimi, katkaistaan vähän niin kuin siteitä menneeseen, sitten just tämä Kolumbia, kun Kolumbia-nimi oli yksi, mitä pohdittiin ihan siellä ja ennätusti päättävien herrojen keskuudessa, mutta niin kuin tuossa aiemmin jo sanoin, niin espanjalaiset ehti ensin. Joo, mutta kumminkin näin, että mutta sitten ennen kuin menen varsinaisesti seuraavaan tuohon aiheeseen, niin mihin sulta Ari otin, mä mainitsin jo etukäteen, niin mainitsin sen, että se on jännää kuvitella, että kun katsoo Pohjois-Amerikan karttaa, että täällä on kaksi isoa englanninkielistä valtiota, niin ihan hyvin voisi kuvitella sellaista vaihtoehtoista todellisuutta, jossa olisi olemassa tämmöinen vähän niin kuin, no, tavallaan vähän niin kuin britannialaiseen kansanyhteisön kuuluva valtio Pohjois-Amerikassa, joka olisi vähän niin kuin Kanada, mutta paljon suurempi. Mieltäs? Totta kai voi se niin kääntää. Mutta historia nyt on mitä se on ja näin se on mennyt. Historia se ei niinku lähtökohtaisesti mieti sitä, että mitä ei tapahtunut, vaan sen tehtävä on selittää se, mitä tapahtui ja miksi se tapahtui. Joo. Mikä Aivan siellä näin. Oikeasti tapahtui. Mutta tätäkin aihetta mä tuossa itse asiassa eilen illalla, kun vähän tähän aiheeseenkin vähän valmistauduin niin pikkasen, niin otin selvyyttä, että tässä vaihtoehtoisen historian genreissä on harjoitettu kirjallisuuden puolella tällaista pohdintaa, että minkä olisi tämmöinen, että jos ei olisikaan Yhdysvaltoja, mutta ei olisi Kanadaakaan, vaan olisi tämmöinen, niin kuin sanoin, britannialaisen kansanyhteisön kuuluva, vähän niin kuin Pohjois-Amerikan tämmöinen unioni tai joku semmoinen, joka olisi hyvin tavoin läheinen Britanniaan päin monin paikoin, ja olisi vaikka Britannian hallitsija valtion päänä symbolisesti ja niin edelleen. Mutta kumminkin hyvin jännää kuvitella, kun itsekin olen 4 kertaa Yhdysvalloissa käynyt, että kuinka paljon se on lähtenyt erkaantumaan niin tuosta heidän vähän niin kuin britannialaisista alkujuuristaan vähän niin kuin. Kun nämä 13 siirtokuntaa oli Britannian siirtokuntia,
sitten kuinka sitten lähdettiin levittäytymään länteen päin, niin sitten kuinka sitten se erkaantuminen Britanniasta oli niin, niin vahvaa. No se itse asiassa sotat muokkasi aika vahvan vastakkainasettelun, kun siihen kerran jouduttiin. On siitä kirjoitettu kirjoja, että minkä takia britit ei osanneet siinä tilanteessa itse tehdä diplomaattisia ratkaisuja jotenkin toisella tapaa. Joo, aivan näin. Mutta sitten mä otan tässä, mut mennään nyt tähän niin kuin toiseen aiheeseen, missä otan vähän jo otin käsittelyyn, kun säkin mainitsit tuon, että oli tällaista Britannian tai Yhdysvaltain itsenäisyyssodassa oli vahvaa erkaantumista nimenomaan Britannian vallasta, mutta myöskin kuningasvallasta. Ja kun säkin olet tässä kun näissä sun kirjoissa käsitellyt sitä, kuinka viime vuosisadalla Britanniasta ei kun korjan Jenkeistä kasvu todellinen supervalta vähän kaikkialla maapallolla ja myöskin avaruudessakin, niin silloin se tavallaan lähti jo liikkeelle jo ensimmäisestä maailmansodasta, jossa Yhdysvallat soti ympärysvaltojen puolella muun muassa tätä valtiota vastaan, eli Saksan keisarikuntaa vastaan, joka sitten hävisi koko sodan ja katosi sitten olemassaolosta. Mutta no sitten tämmöinen vähän, ehkä vähän mutkikkaampi kysymys, että jos kuvitellaan, että tässä Saksan keisarikunta olisikin voittanut tämän ensimmäisen maailmansodan liittolaisina, johon kuuluu Itävalta, Unkari, kaksosmonarkkia ja ottomaani, imperiumi ynnä muuta, niin jos sitten Eurooppa olisi säilynyt tämän sijaan enemmän tämän näköisenä, että olisi paljon enemmän monarkioita ollut Euroopan mantereella ensimmäisen maailmansodan jälkeenkin, niin miten se olisi miten vaikuttanut tämän Yhdysvaltojen nousuun viime vuosisadalla niin supervallaksi, jos niin kuin vanha manner olisi säilynyt tämmöisenä monarkistisena alueena. Eikä vähän monipolveinen kysymys, mutta yritin olla selkeä. Joo. No, mä historioitsijana osaa sanoa tuohon sinänsä yhtään se kummemmin kuin kukaan muukaan, että aina voi spekuloida, mutta toi on jo niin pitkällä viety spekulointi siitä, että mitä mahdollisesti olisi jossain tapahtunut. Jos sitä 1900-luvun alkuun niin kuin varsinaisesti miettii, että minkälaiset ne vaihtoehdot siellä on ollut, niin Yhdysvallat oli mukana siinä imperialismissa, eurooppalaisessa imperialismissa ihan täysillä. Yhdysvalloilla oli lähellä joutua aseelliseen konfliktiin Tyynenmeren saarilla sekä Britannian että Saksan keisarikunnan kanssa. Näistä vältyttiin ja sitten päätettiin niitä saaria jakaa. Ja jakaa sovinnossa, mutta näitä kriisejä 1900-luvun vaihteessa, just ennen ensimmäistä maailmansotaa, oli imperialististen valtojen kesken koko ajan. Koska ainoa asia, mistä ne oli kiinnostunut, oli siitä, että kuinka paljon alusmaita ne onnistuu nappaamaan ennen kuin toiset on tällä alueella. Ranska ja Englannin se keskinäinen Afrikan maiden valtaamisen kilpajuoksu se on kuuluisa. Mutta samalla lailla se mikä siitä ennen ensimmäistä maailmansotaa olevasta niin geopoliittisesta tasapainotilasta on niin muistettavaa, Yhdysvallat oli jo vuonna 1900 länsimaiden suurin maa, suurin niin kuin länsimaisen kulttuuripiirin maa, että siellä oli 76 miljoonaa ihmistä jo silloin. Ja Yhdysvallat oli jo voittanut Espanjan 1898, eli just siinä vuosisadan vaihteessa, ja voittanut Espanjalta Kuuban, josta tuli käytännöllisesti Yhdysvaltain alusmaa, vaikka ei koskaan nimellisesti protektoraatti, ja valtas Filippiinit silloin samalla. Filippiineillä käytiin sitten paljon pidempi ja raaempi sota kuin Kuubasta koskaan. Yhdysvallat oli mukana tässä kilpajuoksussa, mutta että Yhdysvalloilla oli sitten oma painopiste, ja se oli tietysti Tyynellä merellä. Eli 1890-luvun lähtien oli Yhdysvalloissa niin
sotilaspiireissä ja vallankabineteissa niin kiinnostuttu ajatuksesta siitä, että jos Yhdysvallat saa Tyynenmeren alueen hallintaansa, niin, se, niin sen kasvu maailmanvallaksi on ihan varma. Ja niinhän siinä kävikin. Näistä ajoista lähtien niin kun nämä vastakkaiset on Aasian suurvaltojen kanssa on ollut niin kuin jotenkin niin kuin väistämättömiä. Miten Eurooppa niin kuin tuolta ajalta ajattelee, niin ensimmäisen maailmansodan ne varsin suuret murrokset oli oikeastaan se, että hajotettiin Itävalta-Unkarin liittokunta niin kuin kansallisvaltioihin, Unkariin ja Serbiaan ja niin edelleen. Kun Wilson Eurooppaan meni ja vaati, että tehdään kansallisia rajoja, niin niitä tehtiin sitten todella valikoiden. Ensimmäisen maailmansodan niin kuin tästä Pariisin rauhanneuvotteluista mulle jäi aina mieleen se, että oli vietnamilainen opiskelija vaatimassa Vietnamin alueelle itsenäisyyttä Ranskan alta, ja häntä ei kuunneltu, hän sitten tuli myöhemmin Ho Chi Minh. Ja hänkin oli Yhdysvalloissa asunut kansainvälinen opiskelija, joka sitten meni Neuvostoliittoon opiskelemaan. Mutta ei Yhdysvalloilla niin varsinaisesti Saksan keisarikunnan kanssa ollut mitään erityistä vastakkainasettelua. Kyllä se ensimmäinen maailmansota niin kuin jäi, niin kuin siinä oli kysymys niin kuin eurooppalaisten imperialistivaltojen keskinäisestä välien selvittelystä. Ja historiat on oikeasti ihmetellyt sitä, että mitkä ne sen sodan varsinaiset syyt oli. Mikään muu kuin se, että selvitellään, että kenestä meistä kaikkein suurin maailmanvaltias oikeasti tulee. Että joku on saanut, että Eurooppa unissa käveli ensimmäiseen maailmansotaan. Yhdysvallat tuli siihen varsin vastahakoisesti mukaan. Että Wilsonhan joutui lupaamaan, että Yhdysvallat ei liity sotaan, jotta hänet valittiin uudelleen 1916, ja sitten seuraavana vuonna se sotaan liittyminen oli väistämätön. Siihen liittyi sitten taas se, että saatiin tietää, että nimenomaan Saksan keisarikunta oli ehdottanut Meksikolle vuoden 1848 rauhansopimuksen niin kuin, rikkomista, ja Saksa auttaa Meksikoa saamaan vanhat alueelliset Yhdysvalloissa takaisin sieltä. Tästä tuli kansainvälinen kriisi tämän sähkeen paljastumisesta. Ja toinen olisi tietysti Saksan sukellusvenesota. Saksan jossa oli niin kuin muutaman vuoden kuluttua niin kuin pakko laajentaa oman sotastrategiansa vuoksi sitä Atlantin sukellusvenesotaa niin, että se koski kaikkea siellä kulkevaa liikennettä, ja Yhdysvalloista varustettiin Iso-Britanniaa vuosikaudet ennen kuin Yhdysvallat siihen sotaan lähti mukaan. Wilson oli kamalan englantilaismyönteinen, hän ihaili englantilaista parlamentarismia, jotenkin yhdysvaltalaisen järjestelmän tämmöisenä vanhana perustana kuitenkin. Mutta se, että miten Yhdysvalloista tuli sit maailman supervalta, niin siihen tarvitaan sitten jo toinen maailmansota. Että vasta toisen maailmansodan jälkeen Yhdysvallat muuttuu niin kuin suurvallaksi siinä mielessä, että Yhdysvalloilla ei ole enää samantekevää mikään paikka maailmassa, missä syntyy konflikti, koska mikä tahansa konflikti voi olla USAlle turvallisuusriski. Ja silloin siirrytään niin kuin ihan kokonaan toisenlaiseen maailmantilanteeseen. Mutta ajatellaan Yhdysvaltoja varsinkin ennen ensimmäistä maailmansotaa, jolloin tehtiin ensimmäinen niin kuin rike sen suhteen, mikä oli USA:n ulkopolitiikan perusta. Se oli sama kuin Suomella ihan kaiken ollut puolueettomuus. Yhdysvallat oli George Washingtonin päivistä alkaen julistanut olevansa puolueeton Euroopan konfliktien suhteen. Ja Monroen oppi vahvisti tätä. Yhdysvallat halusi 1900-luvun vaihteessa olla maailmanvalta, mutta se halusi olla vain uuden mantereen maailmanvalta.
koska kun se on sitä, eli hallitsee osittain myös latinalaista Amerikkaa tämän suurvaltapolitiikkansa avulla, niin Tyynimeri jää sille vähän niin kuin väistämättä tältä eurooppalaisilta suurvalloilta. Ja siihen aikaan eurooppalaiset suurvallat oli todella itsekeskeisiä, että ne ei niin kuin nähneet Aasian nousun mahdollisuuksia missään. Joo, okei. No, se oli, oli pitkä vastaus, no sorry. oli joo, mutta se oli ihan mielenkiintoista asiaa oli ja silleen, mutta sen verran mä haluaisin mutta kysyä ihan todellisesta historian kirjoituksesta, että kun kerran kun ensimmäisen maailmansodan läheisyydessä Eurooppa näytti tältä, ja se oli hyvin monarkistista aluetta, niin minkälaisia tuntemuksia sun tutkimusten mukaan tämä Euroopan tämmöinen olotila herätti Yhdysvalloissa, nimenomaan niissä vähän niin kuin hallitsevissa elimissä, että pidettiinkö vanhaa mannerta todella vanhanaikaisena ja niin edelleen. No se vähän riippuu, miltä kannalta sitä on katsottu, mutta voihan se nyt ajatella sitäkin kautta, että Yhdysvalloissa vuoden 1848 Euroopan hulluvuoden aikana, jokaisen näiden vallankumouksen kannalla, koska Eurooppa oli siirtynyt Wienin kongressissa Napoleon sotien jälkeen vanhakantaisen säätyyhteiskuntamalliin takaisin. Eli Yhdysvallat, niin kuin Jeffersonkin sanoi, jäi yksin valistuksen soidun kantajaksi koko maailmassa. Mutta Ranskassakin koettiin vallankumous toisensa perään 1800-luvulla, joka niin kuin kertoi siitä, että oltiin jo siitä valistuksen ajasta opittu jotakin ihan muuta. Ja sen niin kuin omaksuminen tämän vahvan säätövaltioperinteen ja vahvojen monarkististen hallitusten niin kuin, alla, niin se oli niin kuin hidasta oppia, mutta pakkohan se oli sitten oppia. Ja ensimmäinen maailmansota sen sitten lopullisesti niin kuin, todisti, että tällä vanhalla systeemillä ei voida mennä. Et ensimmäisen maailmansodan aikana ei Englannissakaan niin ollut äänioikeutta kuin noin 60% vapaista miehistä. Okei. Että se on, ja kannattaa muistaa, että Ranskassa naiset sai äänioikeuden vasta toisen maailmansodan jälkeen. Aivan. Mutta jos ylipäätään kuvitellaan, että tämä Saksan keisarikunta, eli toisin sanoen monarkistinen sellainen, olisi voittanut liittolaisineen ensimmäisen maailmansodan, ja sitten Eurooppa olisi muistuttanut sodan jälkeen enemmän tätä, kuin vaikka tätä, kun nyky-Euroopassa ei paljon enää monarkioita olekaan, niin olisiko sitten Yhdysvallat katsonut jotenkin näin, että jos Eurooppa olisi jäänyt kovin monarkistiseksi vielä pidemmälle 1900-lukua, niin olisiko Yhdysvallat näkenyt itsensä vielä vahvemmin tämmöisen vähän kuin modernisaation ja vähän niin kuin sanoitkin jo valistuksen vähän soihdun kantajana. Ja että okei, ei ehkä syntynyt mitään kylmää sotaa välttämättä Saksan keisarikuntaa vastaan suoranaisesti, mutta vähän sellaista kyräilyä, että olette te eurooppalaiset niin vanhoollisia, että olette jymähtänyt jollekin keskiajalla ja me ollaan täällä Jenkkilässä, Amerikoissa, eletään valistuksen aikaa ja ollaan tasavaltalaisia ja niin edelleen. No joo, mutta kyllä se eurooppalaisissa niin kuin, sivistyspiireissä ja yliopistoissa se demokratia-asia oli jatkuvasti esillä, ja Suomessakin jouduttiin siihen sit lopulta niin kuin taipumaan, että 1906 meiltäkin päästiin siitä säätövaltio-ajattelusta lopulta eroon. Ja monarkismi ja tasavalta, ne ei nyt sellaisenaan vielä tätä vastakkainasettelua ihan avaa. Että Yhdysvallat on kuitenkin ollut Iso-Britannian suurin ystävä koko 1900-luvun ajan ja sieltä lähtien, ja Iso-Britannia on edelleen monarkkia. Niin, Että mä se tarkoitan ehkä laajempaa kontekstia. parlamentarismi ja se demokratia on Niin. mahtunut siihen rinnalle niin kuin ihan sinänsä sujuvasti. Et enempi se, niin kuin se jännite on tullut siitä, että miten niin kuin demokraattiset oikeudet laajennetaan ja ymmärretään niin kuin ihmisoikeuksien kautta. Et Yhdysvalloille, jossa 1791 perustuslain lisäyksille taattiin ihmisille oikeudet sananvapauteen, mielipiteenvapauteen ja niin edelleen, vasta niin kuin, riippumatta liittovaltiohallituksesta,
niin tämä ajattelu ja niin kuin se Jeffersonilainen ajatus siitä, että se hallitus on todella niin kuin sitä kansaa palvelemassa, eikä päinvastoin, niin Yhdysvalloista katsoen se toisen maailmansodan jälkeinen YK:n perustaminen on vaan sitä, että nyt ne vasta Euroopassakin suostuu tähän Jeffersonilaiseen ajatukseen, että yksilön oikeudet tulee ensin ja hallitusvalta vasta sitten. Mutta ne piti niin kuin kirjoittaa YK-julistukseen, ja tämä tehtiin vasta 1848, sitä 1948. Ja sitäkin komitea johti Eleanor Roosevelt, joka oli Eleanor Rooseveltin leski. Aivan. Mutta yleisesti siis, että vaikka toisin sanoen, että vaikka siis kertauksena, että yhdysvaltalaisia ei olisikaan niinkään nyppinyt se, että Eurooppa, vanha manner, olisi säilynyt paljon pidempään monarkistisena maailmankolkkana, vaan enemmänkin se, että minkälaisia ne valtiot on noin sisäisesti, että se valtion muodolla ei ollut niin suurta väliä, vaan sillä, niin kuin sillä muilla systeemeillä. Joo, ja siis pääasia on se, että onko siellä kansanvalta. Ja perustuslaissa monarkismissahan myönnetään se kansanvallan periaate. Ja se on se suuri valistuksen niin kuin, uusi ajatus. Aikaisemmin oli hallitsijoita ja sitten niillä oli alamaisia. Säätöyhteiskunnassahan se perussääntö on, että kaikki on kiellettyä, mikä ei ole erikseen sallittua. Sen takia se lielletään privilegioilla. Eli kuningas tai kartanon herra antaa sulle luvan tehdä ihan mitä tahansa. On se sitten hattujen valmistus tai pellon viljely tai muutto-oikeus. Mutta Suomestakaan ei saanut 1800-luvun alussa, niin suurruhtinaskunnasta ei tästä saanut säätöläinenkään lähteä ilman lupakirjaa Saksaa opiskelemaan. Siihen oli oltava lupakirja. Niin. Sellainen on säätöyhteiskunta, ja siitä se Yhdysvallat halusi pois. Ja tämän murroksen niin kuin merkitys tulee nimenomaan Yhdysvaltain ja Ranskan vallankumouksesta. Se on valtava vallankumous, mitä on, sitä on niin kuin vaikea opiskelijoiden kanssa saada niin kuin sisäistämään, että mikä se Yhdysvaltain niin kuin maailmanhistoriallinen merkitys varsinaisesti on. Mutta se nimenomaan on. Joo, aivan. Hyvin mielenkiintoista jutustelua, mutta ennen kuin päätellään tätä showta, niin tuokiotamme, niin sulta haluan kysyä ihan ammatti-ihmisenä, vaikka jo tuossa jo tavallaan aiemminkin siitä sanoit mielipidettäsi jossittelusta historian äärellä, niin mitä sä nyt ihan näin loppukaneettina ajattelet tällaisesta jossittelusta historian äärellä, oli sitten kyseessä Yhdysvaltojen, Suomen tai minkä tahansa muun asian historia? No, eihän jossittelussa mitään vikaa ole. Kyllähän historioitsijat joutuu jossittelemaan, mutta ne jossittelee niin kuin vain yhden asian suhteen. Eli historiassa on niin kuin tietoteoreettisesti, siellä on yksi sääntö, joka pätee aina. Sille, mitä tapahtui, on aina paremmat syyt kuin sille, mikä jäi tapahtumatta. Ja niitä parempia syitä historioitsijan koettaa miettiä. Eli että kun Yhdysvalloissakin, mä oon nähnyt, siellä on tuotu sitä counterfactual historiaa ja if historiaa ja muuta koetettu tuoda esiin, niin mä kerron lyhyenä esimerkkejä niin tämmöisen ammatillisen jutun. Niin American Journal of, Journal of American History, se on Yhdysvaltain suurin tai toiseksi suurin ammattilehti, niin siellä oli artikkeli 40 sivua pitkä yliopistoihmisen tekemä, jossa se mietti sitä, että jos Yhdysvallat ei olisi kokenut Meksikon sotaa 1846 ja 1848, niin miten olisi ollut edes mahdollista, että Yhdysvallat olisi koskaan kokenut sisällissodan. Ja se kävi tätä niin kuin pohdintaa niin kuin todella tarkasti lähteiden kautta läpi ja kaiken muun läpi, ja sai siitä varsin hieno skolaariartikkeli, jonka jälkeen pitää pohtia se, että mitä me tästä opittiin? Saatiinko me tietää jotakin, mitä kukaan ei tiennyt aikaisemmin? Nämä sodat seurasi toisiaan, eli me ei opittu historiasta yhtään mitään.
se oli täydellinen nolla tutkimus sen takia, että kaikki historiassa sitä säilyi täsmälleen samanlaisena kuin aikaisemmin. Kun tutkija tekee tutkimustyötä, niin sen on pystyttävä sanomaan jotakin uutta siitä tutkimuskohteestaan. Ja silloin, kun mitään uutta opittavaa ei ole, niin silloin se on nolla tutkimus. Tämä koskee nyt vain historiaa, mutta historia niin kuin alalla tutkii menneisyyttä. Ja silloin se tosiaan se sääntö on just se, että sieltä pitää selittää se, miksi näin tapahtui, eikä sitä, miksi ei. Okei. No se selvä. Selvä homma, että oli mielenkiintoista juttua sulta tuli ennen kaikkea Yhdysvaltoihin liittyen ja oli oikein mukavaa, että pääsit Ari Helo vieraaksi. Ja Ei kiitos tässä, kutsusta. ei ihan pitkään, ihan vähän aikaan ei ole ja näistä vähän niin kuin ihmisvierasta käynyt täällä mun podcastissa. Nyt tässä ollut, viime kuukausi oli mulla hieman kiireinen ja silleen, mutta nyt oli mukava, että saatiin sovittua tämmöinen pikkuinen tuokio, että kiitoksia vaan mukana olostasi. Joo, ja tosiaan kiitos kutsusta. Oli Joo, mukava. ja samalla sanon tässä kaikille katsojille ja mahdollisille kanavani tilaajille ja seuraajille, että saanut, kun tässä kesä on lähtenyt vähän käyntiin, että ehkä jotain jatkoa saattaa ehkä tullakin tässä kesän aikana, mutta se on ainakin varma, että jos ei muuta, niin sitten viimeistään syksyllä niin jatkoa tälle mun podcastille tulee, mutta oli miten oli, niin oikein mukavaa kesän alun jatkoa jokaiselle teistä, ja no, nauttikaa ihmeessä nyt, kun kesä viimein täällä on. No.